Hei, joutuu minä tässä tänään. Tähän videon alle tulee taas tietoja mun Minecraft-serveristä, niin käykää pelaamassa, koska olen huomannut, että kukaan ei ole vielä käynyt, mutta käykää ihmeessä. Niin, joo, tänään testissä tämä. Se on Hattaa, mikä se onkaan. Se on Ramune Lucy Hattaa Kosen. En tiedä mikä se on. Joku se on. Sori kun mä lausun väärin, kun mä en ole ennen nähnyt sellaista limpparia. Aroomina on Lyshe, tai mitä se nyt sanotaankaan. Niin joo, ja testissä on Home of Gyro toi rulla, syön kylmänä, mutta ekana avataan toi juoma. En siis tiedä mikä tää on, niin tulee siis Home of Gyro rulla, mä en tiedä Mä en siis osaa sanoa mikä rulla se on. Ai saatana vittu. Erkillä oli tiukka. Mutta tiedätkö mikä mulla on tiukka? No joo vitsit seksä. Vittu kun tää on tiukka, perkele. Perkele. Toi on kyllä aika tiukka. Toi. Kun pitäis painaa, niin vittu. Ei helvetti. Voi Jeesus. Tää on vähän tiukka. Niin ei kai siinä. Ei tääkään auta. Ehkä auttaa. Oho. Se on pikkusen liikkunut. Noniin. Tuli vähän yli, tuli yli. Vähän tuli yli, mä käyn hakemassa paperia. Sama kuin mä katsoin yhtä aasialaista tubettajaa. Siis joku rekkakuski tai mikä se nyt onkaan. Kumminkin. Silläkin kävi semmonen upsista keikka, kun tuli yli. Mä en edes tiedä, miksi semmosia on keksitty. En tiedä, mutta otetaan. Tässä on maissisiirappiakin. Tässä on sokeriseus. Korkea fruktiooninen maissisiirappi. Happaamuusaine, aroomi. Ja sitten täällä on joku aroomi, no se on, joo, joku litsi. En mä tiedä mikä se on. Ja mä en edes tiedä mikä maku. Mä en osaa sanoa sitä mausta mitään, mutta aika sokerimäinen maku. Ei oo mun maun mukka. Joku saattaa tykätä siitä, mutta se ei oo minä. Ja rulla maistetaan kylmänä. Koska mitä järkeä on lämmitellä, oi oi oi, oi oi oi, oi oi oi. Täältä rupesikin tavara pikkusen rattialle, mutta roskis vieressä. Niin, joo. Ja tämä video saattaa tulla pikkusen saattaa myöhästyä YouTuben, jos mä en nyt laita heti. En mä joku kebappiliha, joku.
Mä en tiedä mikä rulla se siis on. En ole ikinä siis Pieksan Foodfestillä ostanut rulla. En ole ikinä ostanut. Tämä on mun eka rulla. Se mikä mä eka kerta ostin siis, kun mä kävin eka kerta elämässä, niin mä ostin joku sandwich, joku hotdogin leipä tai mikä se onkaan, niin siihen väliin oli työnnetty tavara. Vähän niinku suufei oli sisä. Mutta mä en ottanut mukana, mä söin paikan päällä. Ja mä kyllä miettisin, että vois kuvata, mutta kun siellä oli paljon ihmisiä mun selän takana ja mun edessä, niin mä olisin äiritsenyt niitä, niin mä jätin sen. Täällä on Ransfixia välissä, jollakin kastikkeella. Mutta joo, mutta otsikkoon tulee siis tämä juoman nimi ja tulee ei kun siis Home of Kyrose rulla, koska mä en tiedä tää rullan nimeä, niin sen takia. Ja tää on kreikkalaista. Jos ketään kiinnostaa, niin tää on kreikkalaista sisä. Mm, mm. Antaisin tällä 5/5. Tolle juomalla mä antaisin 4/5. Ja otetaan vielä, ehkä mieli muuttuu. Mutta kebappia täällä on, mutta mä en tiedä mikä se on siis, mikä kreikkalainen se oli, mä en muista enää. Mä menin vaan kysymään, että onko niillä tulista ruokaa, niin ne sanoivat, että ei ole. Ja sitten mä kysyin, onko teillä kebappia, tai siis rulla. Niin rulla niillä oli, niin tämä se on. En edes muista sitä hintaa edes. Kun yritin katsoa ennen eka video, yritin katsoa siis puhelimesta yritin katsoa sieltä pankista, mutta en saanut mitään selvää, koska jotkut käyttivät samaa maksupäätä. Niin vaikea oli saada selville, että kumpi oli kumpi. Niin ensi vuonna, kun tulee taas Pieksämäelle se street food niin niin mä otan sitten kuitit mukaan. Niin on vähän helpompaa sitten. Tällä kertaa mulla ei käynyt edes mielessä kautta kuitteja. Kun mä luulin, että netistä saa kaikki tietot, mutta ei saa. Mm. Mä sanoisin, että 5/5. Jos olisi niinku kautta 100, niin mä antaisin 100/100, mutta mä teen 5/5. Mm. Joo, otetaan vielä. No 4/5. Ah, 4/5. Ja se oli siinä ja tähän alle tulee siis tietoja mun Minecraft-serveristä, niin tällä hetkellä morjes. Ja nähän, no mä laitan tää video heti kun mä saan nyt tää tehty, niin mä laitan YouTubeen ja sitten aloitetaan tää striimi, niin striimissäkin on siis jossakin täällä kohtassa, missä mä osoitan sormella on siis pitkä tieto, siis semmonen pitkä tieto mun serveri hommasta, niin käykää ottamassa haltuun mun, oh shit, joo, käykää ottamassa haltuun mun Discord ja samalla käykää ottamassa mun siis serveri Discord ja samalla mun
striimi Discord. Niin tällä hetkellä